hyvää päivää minunkin puolesta. Ja mennäänpä suoraan sitten asiaan, eli elintarvikkeiden turvallisen käytön ohjeisiin. Nehän on osa tätä tänään julkaistavaa lapsiperheiden ruokasuositusta. Ja me kaikki täällä tiedetään hyvin, että ruokahan on meillä varsin puhdasta ja turvallista, eikä sellaista isoa huolta ole. Mutta on sitten toisaalta totta, että elintarvikkeisiin liittyy myös erilaisia mikrobiologisia ja kemiallisia vaaratekijöitä. Ja niistä tässä sitten vähän enemmän kohta puhutaan. Mutta ennen kuin mennään eteenpäin, niin mä vielä esittelen meidät puhujat tässä. Tosissaan me molemmat ollaan Evirasta, sieltä Eviran valvontaosastolta. Itse olen tuoteturvallisuusyksiköstä ja meidän tehtäväaluetta on nimenomaan elintarvikkeiden kemiallinen turvallisuus ja elintarvikkeista annettavat tiedot. Ja kollegani Elina Leinonen on sitten hygieniayksiköstä ja heidän tehtäväaluetta ensisijaisesti on mikrobiologinen elintarviketurvallisuus. Ei näy ihan hirveän hyvin tuolta, niin mä lunttaan vähän näistä papereista. Eli mitä kemiallisia vaaratekijöitä niissä elintarvikkeissa sitten on? No siellä voi olla esimerkiksi ympäristösaasteita, dioksiinia, arseenia, kadmiumia, tai sitten elintarvikkeissahan luontaisestikin erilaisia haitallisia aineita. Esimerkiksi kanelin kumariini on yksi semmoinen. No tiedetään, että korvasienessä on vaikka pyrometriinia, joka sitten oikealla käsittelyllä saadaan pienennettyä se määrä. Mutta sitten myös elintarvikkeiden valmistusprosessin aikana voi muodostua haitallisia aineita. Ja yksi esimerkki on vaikka polysykliset aromaattiset hiilivedyt, joita savustuksen aikana muodostuu silloin, kun perinteisesti savustetaan. No, tyypillistähän näille kaikille aineille on se, että niitä haitallisia vaikutuksia tulee vasta toistuvasta, pidempiaikaisesta altistuksesta. Mutta nyt toisaalta tänään, kun me puhutaan herkistä kuluttajaryhmistä ja erityisesti vaikka raskaana olevat ja sitä kautta se sikiö, niin on tosiasia myös se, että lyhyemmätkin altistusajat voi olla aika merkityksellisiä. No, meillä on toisaalta kuitenkin hyvin vahva lainsäädäntö tässä taustalla, eli näitä vierasaineita, joita me ei siis haluta elintarvikkeisiin, niillä on hyvin monelle asetettu elintarvikelainsäädännössä enimmäismäärät ja sitä kautta hallitaan sitä, ettei me kuluttajat ja herkätkään kuluttajaryhmät altistuttaisi sijaisille määrille. Mutta sitten toisaalta on tilanteita, joissa sitten tarvitaan kuitenkin myös ohjeistuksia, suosituksia ja käytön rajoituksia. Eli sitä esiintymistä myöskään näiden vierasaineiden, haitallisten aineiden, niin sitä ei täysin voida estää. Ja todellakin sillä lainsäädännöllä sitten pystytään hyvin paljon vaikuttamaan. Sitten jatkatko sä? Joo. Eli kemiallisista vaaroista mikrobiologisiin vaaroihin, eli käytännössä puhutaan bakteereista, viruksista, loisista. Esimerkiksi listeriabakteeri kuuluu tähän ryhmään. Ja näiden taudinaiheuttajien kohdalla ne vaikutukset pääsääntöisesti ei mene sillä tavalla, että ne ei kehity vähitellen sitä mukaan, kun monta kertaa syödään jotain, vaan se menee niin päin, että yksi kerta riittää. Eli yksi kerta annos tai pienikin määrä voi sitten johtaa siihen, että se riski toteutuu ja tulee jonkun näköinen haitta. Eli näiden mikrobiologien kohdalla ei voi oikein ajatella, että ei se haittaa, jos vaan vähän syö tai jos mä yleensä en syö, mutta nyt syönkin. Että se joko tapahtuu tai ei tapahdu. Ja tosiaan tämän suosituksen liitteenä on tämä taulukko, missä on kaiken näköisiä turvallisen käytön suosituksia ja ohjeita ja rajoituksia. Mutta niiden lisäksi sitten, kun puhutaan näistä bakteereista ja muista, niin se elintarvikkeen käsittely on myös tärkeää. Eli esimerkiksi sen lisäksi, että raskaana oleva henkilö ei syö graavikalaa, niin ei pidä myöskään sillä kalasella veitsellä sotkeista salaattia, jota tällaiselle ihmiselle tarjotaan, että ne taudin aiheuttajat voi siirtyä ruuasta toiseen. Ja sitten jos miettii laajemmin ruokamyrkytysten välttämistä, niin sitten myös tämän taulukon ulkopuolelta ihan kaikkien ruokien kohdalla se viisas käsittely kannattaa muistaa. Tässä on alla, tuossa kalvossa näkyy linkki semmoiseen 2 minuutin pituiseen videoon, missä on tiivistetysti kerrottu, että mitä se oikea käsittely on. Ei katsota sitä nyt tässä, mutta kun saatte esityksen
itsellenne myöhemmin, niin sen voi käydä katsomassa. Eli pidetään esimerkiksi raaka liha ja kala erillään kasviksista tai kypsistä ruuista. Jäähdytetään ruoka, jos sitä on tarkoitus säilyttää vaikka jääkaapissa seuraavan päivään, niin jäähdytetään se kunnolla. Pidetään kylmät tavarat kylmässä ja pestään käsiä tarpeen mukaan. Tämmöistä kuulostaa perusasialta, mutta ei se sen monimutkaisempaa on. Siitä se usein on kiinni. Voi mennä varmaan seuraavaan. No tosiaan tässä taulukossa, mistä on ollut aikaisemminkin puhetta, niin on erilaisia käyttöön liittyviä suosituksia. Ja ne voi perustuu vähän erilaisiin taustasyihin. Esimerkiksi makkaran ja maksan käyttöön liittyvät suositukset on tämmöisiä tieteelliseen tutkimustietoon perustuvia suosituksia. Eli ne, esimerkiksi nämä nimenomaiset suositukset, siellä on tämmöinen tieteellinen riskinarviointi taustalla. Sitten voidaan antaa varovaisuusperiaatteen perusteella suosituksia, eli tarkoittaa sitä, että epäillään, että joku aine tai ruoka on haitallinen, mutta sitä ei varmasti tiedetä. Mutta ikään kuin varmuuden vuoksi ollaan varovaisia. Tällaisia on esimerkiksi yrttiteejuomat pienillä lapsilla ja inkiväärivalmisteet raskauden aikana. Ja lisäksi sitten ihan ruokamyrkytysepidemioista saadut tiedot on joidenkin suositusten takana. Esimerkiksi ulkomaisten pakastemarjojen kuumennus. Suositus perustuu siihen, että on toistuvia epidemioita ollut niihin liittyen. Ja tietysti aina, kun annetaan tämmöisiä suosituksia, siinä on aina niin kuin kaksi vaakakuppia. Että on hyötyjä ja haittoja. Jotkut riskit on suurempia kuin toiset. Ihmisillä on jotain mieltymyksiä, millä tavalla, mitkä on hyviä ruokia ja missä muodossa ne ruuat halutaan syödä, mutta ne on sitten niitä, mitä tässä on punnittu. Sitten tietysti suosituksessa otetaan huomioon, nyt tässä tilaisuudessa puhutaan monista herkistä ihmisryhmistä, pienet lapset, sikiöt, niin se otetaan huomioon, että ne riskit on erilaisia tämmöiselle herkille ryhmälle kuin jollekin toiselle. Ja tosiaan tämä ei ole nyt mikään lopullinen taulukko, vaan tämä on nyt semmoinen taulukko, mistä lähdetään liikkeelle ja tarpeen mukaan, kun tietoa karttuu, niin sitä voidaan muuttaa. Ja tosiaan Eviran sivuilla ylläpidetään sitä päivitettyä taulukkoa, niin sieltä saa viimeisimmän version. Ja sen saa myös sitten sieltä tulostettua niin kuin erillisenä tästä koko kirjasesta erillisenä sen pelkän taulukon, jos haluaa sitä jakaa tai levittää. Sitten voi varmaan mennä. Herkät kuluttajaryhmät tulikin jo mainittu. Eli nyt puhutaan lapsiperheiden suosituksesta, niin tässä on otettu huomioon raskaana olevat imettävät ja pienet lapset. Ja näistä pienet lapset on niin tämän lisäksi mainitaan vielä, että esimerkiksi näiden mikrobiologisten riskien kohdalla esimerkiksi vanhukset ja sellaiset ihmiset, joilla on syystä tai toisesta vastustuskyky heikentynyt, on myös herkkiä kuluttajaryhmiä, mutta vanhuksia ja tämmöisiä tietyistä sairauksista kärsiviä, niitä ei ole tässä ohjeistuksessa erikseen nostettu esiin, mutta ovat toki olemassa. Mutta sitten näiden kuluttajaryhmien piirteistä, eli pienet lapset syö kokoonsa nähden paljon enemmän kuin aikuinen. Eli sitä ruokaa ja kaikkea, mitä se mahdollisesti sisältää, niin tulee suurempi määrä. Lisäksi lapsen ruokavalio saattaa olla vähän suppeempi, ja siellä saattaa helposti joku ruoka tai ruoka-aine korostua, että siitä suuresta ruokamäärästä sitten huomattava osa voi vielä muodostua jostain yksittäisestä jutusta, jolloin ne riskitkin voi niin kuin korostua. Lisäksi lapsilla niin elimistö ei ole ihan valmis käsittelemään vieraita aineita, jolloin ne on herkempiä monenlaisille haitallisille aineille. Lisäksi immuunisysteemi kehittyy vähitellen, eli myös näille bakteereille ja viruksille ja muille niin voi olla enemmän herkkyyttä.
No sitten raskaana olevat on kiinnostuksen kohteena erityisesti sen kehittyvän alkion tai sikiön vuoksi. Eli monet haitalliset aineet, kemialliset aineet, myös jotkut, esimerkiksi bakteerit, voi vaikuttaa siihen kehittyvään alkioon tai sikiöön. Ja sitten samoin imetysaikana jotkut haitalliset aineet voi sitten välittyä äidin maidon kautta siihen imeväiseen. Ja ennen kuin menen seuraavaan kalvoon, niin sanon vielä yhden asian, jonka itse asiassa unohdin sanoa siellä kemiallisten vaaratekijöiden kohdalla. Puhuin siellä näistä vieraista aineista, joita me ei haluta sinne elintarvikkeeseen, ympäristösaasteet ja muut vastaavat. Mutta sittenhän kuluttajaa oikeasti monta kertaa huolestuttaa paljon enemmän ehkä lisäaineet, joita sinne tarkoituksella lisätään. Ja ne lisätään aina tarkoituksella ja niillä on joku teknologinen käyttötarkoitus, esimerkiksi säilyvyyden lisääminen. Mutta tässä kohtaa tietysti on hyvä muistaa, kun ne sinne tarkoituksella lisätään, niiden turvallisuus arvioidaan hyvin etukäteen. Ja lainsäädännössä sitten määrätään, että mitä lisäaineita saa käyttää ja missä kohteissa. Ja tällä tavalla sitten estetään se, että kuluttajat altistuisivat liialliselle lisäaineiden saannille. Toki tässäkin kohtaa on joitain lisäaineita, joiden saanti herkillä ryhmillä voi olla liian suurta, mutta niitä on ihan tosi vähän. Ja semmoisista sitten saatetaan antaa suosituksia. No sitten mä menen tämmöiseen erityiseen elintarvikeryhmään kuin ravintolisät. Eli nehän ulkonäkönsä ja käyttötapansa puolesta eroaa tavanomaisista elintarvikkeista. Käytetään usein kapseleina, tabletteina, uutteina. Ja silloin niissä sitä vaikuttavaa ominaista ainetta on myös suurempia määriä, tai saadaan suurempia määriä kuin tavanomaisista elintarvikkeista. Esimerkiksi vitamiinien, kivennäisaineen, rasvahappojen. Tämmöisiä ravintolisia on ja sitten esimerkiksi yrttivalmisteita. No, näitä olisi syytä käyttää sitten terveydenhuollon ammattilaisten ohjauksessa. Ja tässä edellähän se vooliohappo nousi, erittäin perusteltua käyttää. D-vitamiini tietysti myös. Mutta semmoinen tarpeeton käyttö niin, ja suuri käyttö, niin ei ole hyväksi. Voi tulla haitallisia vaikutuksia ja voi myös niin kuin muiden aineiden imeytyminen estyä tai siihen voidaan vaikuttaa. No sitten seuraavassa vähän pakkausmerkinnöistä, koska nehän on aika keskeisessä roolissa myös elintarviketurvallisuudessa. Ne tarjoaa semmoisen lähtökohdan tietoon perustuville valinnoille. Ja siinäkin taustalla meillä on erittäin vahva lainsäädäntö, joka määrittelee, mitä kaikkia tietoja elintarvikkeissa tulee olla. Esimerkiksi erilaisia varoitusmerkintöjä ja käyttöohjeita vaaditaan, jos sen tuotteen käyttäminen, turvallinen käyttäminen semmoista niin kuin edellyttää tai tarvitsee. Ja sitten on ihan nimetty joitain aineita, joiden osalta pakkauksissa täytyy olla varoitusmerkinnät, esimerkiksi kofeiini ja glyseritsiini. Kofeiini kaikissa tapauksissa, jos sitä on siellä, niin sieltä löytyy se sana kofeiini. Ja glyseritsiini silloin, jos on tietyn pitoisuuden ylittäviä määriä, niin silloin sieltä löytyy se sana lakritsi, josta sitten tietää, mistä on kyse. Mutta sitten tässä kohtaa täytyy myös painottaa, että jos siellä pakkauksessa on annettu niitä ohjeita ja varoituksia, niin niitä olisi sitten syytä myös noudattaa, että kyllä ne siellä ihan sen vuoksi on, että ne on tarpeellisia. No sitten se taulukko, josta on puhuttu, turvallisen käytön ohjeista, tuon kirjasen liitetaulukko 1, niin se on nyt koottu ja vuosien varrella on annettu erilaisia tutkimustietoon ja asiantuntijatietoon perustuvia ohjeita ja suosituksia, mutta ongelmaksi on sit osoittautunut se, että ne on ollut vähän hajallaan siellä sun täällä ja sitten myös se päivittäminen, että kun tulee jotain uutta, niin mihin se sitten päivitetään. Ja terveydenhoidon ammattilaisilta on tullut pyyntöä, että ne saataisiin yhteen paikkaan. Ja nyt semmoinen taulukko on sitten koottu. Se on Eviran sivuilla. Sitä siellä ylläpidetään, päivitetään, niin kuin Elinakin tuossa mainitsi, ja se on sieltä helposti printattavissa. Eli kannattaa aina katsoa sieltä se viimeisin versio. Siellä on aina se viimeisin päivityspäivä, josta sen voi sitten tarkastaa.
Siinä taulukossa on 37 suositusta, joista 24 liittyy kemiallisiin tekijöihin ja 13 mikrobiologisiin. Se ei ole mikään kaiken kattava taulukko, siellä on ne, mitkä me nyt tiedetään. Ja niin kuin tuossa edellä tuli esiin, niin on myös niitä varovaisuusperiaatteella annettua suosituksia, jotka voi muuttua tai tarkentua, kun tietoa tulee lisää. Tässä on sitten esimerkki siitä taulukosta. Siinä on kaksi elintarviketta, raakamaito ja pasteuroimaton maito ja kaneeli. Mutta näin se taulukko on rakennettu, niin kuin tässä näkyy. Eli ensin siinä vasemmalla on aina se ruoka-aine tai elintarvike, jota se ohje, suositus koskee. Sitten on se kohderyhmä, ketä se koskee. Sitten on se varsinainen suositus tai rajoitus, eli se oikea käyttö. Ja sitten vielä siinä oikeanpuoleisessa sarakkeessa se ohjeen peruste, että miksi se on annettu. Ja sitten on myös linkkejä tiedon lisälähteille. Ja tosissaan se raakamaito siinä ja pasteuroimaton maito. Tiedetään, että ne on erityisiä riskielintarvikkeita pienille lapsille ja raskaana oleville, ja ne tulisi näyttää hyvin kuumennettuina. Ja ne kuumentamattomina, ne on erilaisten haitallisten mikrobien tai bakteerien lähteitä. No kaneli, mitä meillä tyypillisesti käytetään, kassian kaneli, sisältää tämmöistä luontaista toksiinia, kumariinia, jonka sitten tiedetään tiettyinä määrinä olevan mahdollisesti maksalle haitallinen. Ja niinpä on annettu suositus, että pienet lapset eivät käyttäisi päivittäin kanelia tai kanelia sisältäviä elintarvikkeita. Mutta halutaan myös samassa yhteydessä korostaa, että ei ole haitallista tai huolestuttavaa, että jos joskus vuoden aikana, esimerkiksi joulun aikana, kun kanelia tyypillisesti käytetään, että jos nämä käyttömäärät on suurempia, kun sitten taas palataan siihen arkeen. Nyt tullaankin sitten yhteenvetoon, eli oikeastaan kolme asiaa, mitä tässä kohtaa olisi hyvä muistaa. Monipuolinen, vaihteleva ja kohtuullinen ruokavalio, se on paras keino välttää myös elintarvikkeissa mahdollisesti esiintyvien haitallisten aineiden altistukselta. Eli valitaan monipuolisesti ruokia eri ryhmistä. Ja silloin, kuten edellä tuli esiin, niin taataan myös se välttämättömien ravintoaineiden saanti. No sitten toisena kohtana se elintarvikkeiden oikea käsittelyhygienia, valmistushygienia, säilytyslämpötilat, valmistuslämpötilat, kylmäketju ja niin edelleen. Niillä vähennetään mikrobiologisten vaarojen esiintymistä. Ja sitten jos lisäksi vielä huomioidaan nämä turvallisen käytön ohjeet ja rajoitukset, eli tämän liitetaulukko ykkösen asiat, niin ollaan aika vakaalla ja turvallisella pohjalla. Ja tässä vielä vähän toisella tavalla se sama asia, että kun perheen ruokavalio on monipuolinen, vaihteleva ja kohtuullinen, ikäryhmän ravitsemussuositusten mukainen, ja kun se myös huomioi ne annetut turvallisen käytön ohjeet, ja kun lisäksi elintarvikkeita käsitellään oikein, niin ravitsemuksen hyödyt ja haitat on tasapainossa, tai jopa niin, että ne hyödyt voittaa. Ja sitten ihan lopuksi halusin sanoa, että vaikka ohjeita ja suosituksia annetaan, niin ei unohdeta kuitenkaan sitä syömisen iloa. Syödään yhdessä, nautitaan ruoasta ja koetaan ruokailoa. Ja yksi kalvo vielä. Haluan esittää kollegani Evirassa, ketkä on ollut työstämässä tätä taulukkoa tai kokoamassa yhtä lukuun ottamatta. Kaikki ollaan täällä paikalla. Meitä on meidän tuoteturvallisuus- ja elintarvikehygienin yksiköstä Marika Jestoi, minä Kirsina Kanninen, Elina Leinonen, Arja Lyytikäinen, kahdella pallilla Marja Misikangas, Anna Misrahi, Annika Nurttila ja Annika Pihlajasaari. Kiitos. Tällainen inhottava 5 sekunnin tauko ennen kuin tämä mikrofoni alkaa toimimaan. Mutta kiitos erinomaisesta hyvästä esityksestä. Tästä kommentteja ja kysymyksiä. Kiitos Kirsi Helena, ja nyt en unohdin kollegasi nimenkin jo, mutta myös Elinallekin kiitoksia. Tämä oli hyvä esitys elintarvikkeiden turvallisuuden käytöstä, ja muistettiin mainita myös ne lisäaineet siellä, mikä on tietysti yksi sellainen aineryhmä, joka jossain määrin ehkä turhaankin aiheuttaa kuluttajissa huolta. Se mitä tässä nyt
kokemuksen syvällä rintaa äänellä neuvolan asiakkaana olen saanut huomata, ja kun seuraan somessa näitä raskaana olevien naisten ja nuorten naisten huolia ja murheita, niin on ensinnäkin hyvä, että nyt saadaan se taulukko verkkoon yhteen paikkaan ja helposti löydettäväksi, koska tällä hetkellä se tieto ei välttämättä ollut kauhean johdonmukaisessa paikassa saatavilla. Nyt sekin onneksi muuttuu. Ja erityisen hyvä siinä taulukossa on se, että siellä on ne perustelut, että mihin se perustuu se ohjeistus, että kerrotaan siitä, että minkälainen se turvallisuusriski siellä taustalla on, jolloin sitten me, jotka jossain määrin joudutaan sitten pyytämättä ja kysymättäkin ehkä vastailemaan niihin kysymyksiin, jotka huolista esiintyy, niin osataan sitten painottaa myöskin sitä niin kuin tietynlaisen rauhoittelun tarvetta, että jos nyt olet sen yhden lakun syönyt tänään, niin tuskin sinulle mitään käy. Tai jos nyt olet sattunut pellavan siemeniä sisältävää leipää syömään, niin silloinkaan tuskin mitään kamalaa tapahtuu. Eli kiitos tästä työstä, ja hyvä, että sitä nyt päivitetään aktiivisesti, ettei odoteta 10 vuotta sitten seuraavaa päivitystä. Kiitos. Voisin myös harkita, että sitä laitettaisiin sitten, kopioitaisiin myöskin muualle THL:n sivulle ja valtion ravitsemusneuvottelukunnan sivulle, että ihmiset, kun ne hakee vähän eri paikasta, niin siellä olisi sitten se sama aineisto käytettävissä. Ehkä myöskin kannattaisi niin kuin tiedotusmielessä harkita, että onko tuo taulukko se, joka kannattaa raskaana olevalle äidille lyödä kouraa, vaan pitäisikö siitä oikeasti kehittää myöskin tällaista niin kuin enemmän tiedotustyyppistä materiaalia eri kohderyhmille. Saanko sanoa tähän väliin? Että itse asiassa siellä meidän sivuilla, niin siinä on vähän semmoinen alkujohdantoteksti, ja sitten vielä muistaakseni, olikohan linkki siihen itse ravitsemussuosituskirjaseenkin, että se toimii semmoisena printattuna versiona ihan niin kuin erillisenäkin. Okei, täällä seuraava. Auli Korhonen Espoosta. Ihan yksi pieni yksityiskysymys, mikä on minua ihmetyttänyt ja myöskin äitejä. Eli tämä nitraattikasvikset, jotka kerää runsaasti nitraattia ja joita ei suositella alle 1-vuotiaille, niin siellä mainitaan tuoreet yrtit. Niin häviääkö se nitraatti jotenkin kuivatuksessa, kun siinä on mainittu, että tuoreet? Et koskeeko se ainoastaan tuoreita yrttejä? Ajattelin, kun täällä on nyt paljon asiantuntijoita, niin jos saisin tähän vastauksen. No mä itse asiassa pyytäisin kollegaani Marika Jestoita vastaamaan. Hän varmaan parhaiten tietää. Joo, tosiaan Marika Jesto Evirasta. Kommentoin tuohon sen verran, että nitraatti on vesiliukoinen, että se sinänsä kyllä veden mukana poistuu. Ja toinen, mikä liittyy tuohon kuivattuihin yritteihin, niiden käyttömäärähän on ehkä vähän vähäisempi kuin se tuoreet. Se, mihin tuo meidän suositus, sehän annettiin silloin 2013 riskinarvioinnin perusteella, ja se perustui siihen tausta-aineistoon, mikä meillä tuossa yhteydessä oli silloin käytössä, ja nimenomaan silloin sieltä nousi tuo tuoreet yrtit. Vielä ole hyvä. Viime aikoina, niin mun nimi on Sirkka Uski. Kysyisin tuosta jogurtin asetaldehyydistä. Nyt on taas keskusteltu, onko Salasporon toimeksiannosta, niin tästä, että onko huolta sitten jogurtin ja ehkä piimänkin asetaldehyydistä? Ei ole, mutta annetaan asiantuntijoiden vastata. No. Kuka haluaa? Täällä on varmaan Pertti Koiviston virasto, joka osaisi vastata jotain tuolla kulmassa. Mutta ehkä, mä en tiedä, haluatko vastata vai, tai sä voit korjata minua, jos olen väärässä. Eli et ei ole syytä huoleen, että et me on tässä nyt puhuttu tänäänkin, että osa on laaja tutkimusaineisto ja riskinarviointi tehty ja annettu suositus. Ne on aika vakalla pohjalla. Sitten on varovaisuusperiaatteella. Me eilen tätä tuossa kollegojen kanssa pohdittiin, että me ei olla oikeastaan asetaldehyydin kanssa niin pitkälle, että me lähdettäisiin edes varovaisuusperiaatteella antamaan. Eli itse kyllä syön jogurttia edelleen päivittäin. Ehkä se on enemmän toi. Se on hyvä, että sitä tutkitaan, ja jos tulee sellaista lisätietoa, niin sitten siihen tartutaan. Ehkä se enemmän on sitten
liiallisen viinan juonen Kyllä. kanssa oikeasti tekemisissä mm-hmm. tämä syöpäriskin suhteen, ja jogurtit ehkä ovat tässä niin kovin merkittävä. No, Ursula Schwab edelleen. Kommentoisin sitä, että tämä on hyvä esimerkki taas semmoista keskustelusta, kun me unohdetaan tämä keskeinen periaate, että syödään vaihtelevasti ja monipuolisesti, niin silloin me saadaan ne hyödyt ruoasta ja ne haitat, mitä siellä on, mitä tässä äskeisessäkin esityksessä tuli, niin siellä on aina semmoisia aineita, joita me ei toivota, mutta me saadaan niiden määrä pidettyä kurissa. Niin se kultainen keskitie, muistakaamme se aina myös ravitsemuksessa. Suvi, haluatko vielä? Niin, tämä asetaldehyydin juttu jogurtissa, niin jogurttiahan ei ole mitenkään kytketty lisääntyneeseen syöväriskiin. Kansainvälisen syöpäjärjestön IARCin isoissa selvityksissä, niin päinvastoin se voi olla jopa hyödyllinen joidenkin syöpien suhteen. Niin tässä tämä evidenssi on ilmeisen niin kuin vähäistä, ja tai sitä ei ole tarpeeksi. Myöskin on kai epäselvää vielä, että mikä on syödyn asetaldehyylin rooli verrattuna jostain alkoholista, se tulee elimistöön. Ja musta tuntuu, että nämä asiat ei ole selviä, mutta jogurtti on ehdottomasti niin kuin turvallinen tässä mielessä. Tämä on kyllä hyvä esimerkki siitä, että minkälaisessa mediamaailmassa me eletään, että siinäkin asiantuntija roolista sanotaan asioita, vaikka siellä on vähän bisnesintressiä, niin kuitenkin asiantuntijaroolista siinä niin kuin pääsääntöisesti puhutaan. Tai se, miksi menee mediassa läpi, niin ei mene sen takia, että hänellä on tämmöinen bisnes, vaan sen takia, että siinä on tämä asiantuntijarooli. Ja näitä tulee. Että siinä mielessä on myöskin hyvä, että meillä on tällainen. Joo, kiitoksia teille. Kiitos. Onko täällä vielä yksi? No niin, Liisalle viimeinen. Viimeinen kommentti. Liisa Valsta THL:stä. Tämä on nimenomaan kommentti. Mä ilahduin nähdessäni teidän linkin sinne elintarvikkeiden käsittely YouTubeen. Musta se on hyvä tapa tavoittaa nuoria ruoanlaittajia varmastikin. Ja siitä vaan tuli mieleen, mitä tuossa äsken jo vähän niin kuin vihjattiin, että tätä tiedottamista kannattaa tehdä monilla saroilla, ja ehkä se foolihappoklippi, yhden minuutin foolihappoklippi hyvillä otsikoilla, jotta se tarttuu mahdollisimman monien hakuun, voisi olla ihan tulevaisuutta myös. Joo, että kun näitä tällaisia erilaisia asioita tulee mediassa esille, niin on hyvä, että meillä on tämmöinen järjestelmä, jossa niin kun tietyn määräajoin jälkeen katsotaan, mikä se tieteellinen tausta on sitten erilaisille suosituksille, niin me ollaan vähän turvallisemmalla vesillä, kun jos uskottaisiin aina yksittäisen asiantuntijan yksittäiseen mielipiteeseen. Meillä on ollut täällä noin 180 ihmistä, oli ilmoittautunut, enemmänkin olisi tullut, mutta tähän saliin ei saa enempää ottaa, mutta meillä on ollut netin kautta seuraajia 300. Että tämä uusi teknologia kyllä auttaa näiden asioiden levittämisessä. Mutta niin kuin Sirpa sanoi alussa, niin nyt me ollaan alussa. Meillä on nyt suositukset, ja nyt sitten se seuraava työ on sitten saada näitä eri tahoilla vietyä eteenpäin. Ja minulle tämä porukka, joka on täällä ja jotka on tuolla netin välityksellä seurannut, on kuitenkin avainasemassa. Ja me valtion ravitsemusneuvottelukunnassa katsotaan, mitä me voidaan tehdä, ja THL varmaan katsoo myöskin, mitä voi tehdä, ja ministeriö myöskin. Ja elintarviketeollisuus on näissä ruoka-asioissa yksi keskeinen tekijä Suomessa. Noin pääsääntöisesti yhteistyö elintarviketeollisuuden kanssa on ollut aika myönteistä, ja luulen, että tältäkin osin päästään eteenpäin. Mut kiitoksia paljon mielenkiinnosta ja hyvää kotimatkaa.